Vaikea kysymys. Tuntuu, että Euroopan unioni on tänä päivänä ehkä isompien kysymysten äärellä kuin koskaan historiansa aikana se on ollut. Siihen liittyy kysymys tästä pakolaisvirrasta ja siitä, että millä tavalla pystytään yhdessä ratkomaan sitä. Meillä on monia muitakin kysymyksiä, esimerkiksi erittäin ajankohtainen Iso-Britannian ratkaisu Euroopan unionin jäsenyydestä, joka tulee myöskin vaikuttamaan siihen suuntaan, mihin EU sitten lähtee. Itse toivoisin, että eurooppalaiset kansakunnat pystyisivät näkemään sen tärkeän yhteyden ja merkityksen tällä yhteistyöllä, koska monet näistä haasteista, pakolaiskriisi, ilmastopolitiikka, muut ympäristöasiat, kansainvälinen rikollisuus, terrorismi, kaikki on asioita, jotka ei kyllä katso valtakunnan rajoja. Ja sen takia tämä yhteistyön säilyttäminen ja sen kehittäminen olisi tavattoman tärkeää. Pelkään, että EU:ssa on nyt semmoinen kriittinen tarkasteluhetki meneillään, että voi olla, että jos Britannia lähtee, niin ollaan aikamoisessa kriisissä myöskin instituutioiden kannalta. Mutta sitten toisaalta kriisi voi olla myös mahdollisuus, että tarkastella vähän uudestaan sitä tulevaisuutta ja löytää ehkä vähän uusia rakennuspuita. En usko enkä oikeastaan toivokaan kovin suuresti mitään liittovaltiokehitystä tulevaisuuteen, mutta toivoisin, että nykytila voisi säilyä ja kehittyä tämän yhteistyön kannalta ainakin näissä keskeisissä kysymyksissä.